No hei paralla. Minä nyt ajattelin sitten ihan urakalla ruveta tekemään näitä videoita. Mutta pakko on vähän vielä eilistä päivää purkaa, että kerkesin jo vähän kehua, että pari päivää oli suht niinku tasasta niinku mielialassakin. Että tosiaan keskiviikko ja torstai meni aika lailla hyvin. Että tunsin olevani niin kuin oma itseni suurin piirtein jollakin tavalla. Mutta en tiedä, sitten eilen tapahtui taas joku notkahdus. Ja mietin sitä, että olisiko se nyt ollut sitten se haudoilla käynti. Että ystävän kanssa vietiin tosiaan ne kynttilät ja ensimmäisenä tietysti tädin haudalla siinä sitten pysähyin, kun ystävän isän hauta on siinä aika lähellä. Niin. Ja tietysti jo itkuksihan se meni. Ja että siinä piti jonkun aikaa sitten itkeä ja yrittää kasata itteensä. Ja siinä yksi tuttukin kävi muutaman sanan vaihtamassa minun kanssa ja minä vaan siinä tyrskin. Mutta se nyt ei ollut se pointti. Ja pyörälläkin kuitenkin ajelin sitten sitä lenkkiä ja et vähän niin kuin sen jälkeen, sen hautuumaalla käynnin jälkeen tuli semmonen, että niin kuin se homma latistui. Ja siis olotila latistui ja tuli vähän semmonen niin kuin, ei niin hyvä olo taas. Ja se oikeastaan se tunne pysyi koko eilisen päivän ja illan. Että oli vähän semmonen, voisiko sanoa niin kuin huono olo henkisesti. Ja no, sitten iltaa kohti mentiin, niin no sokerit teki taas sen temppunsa niin kuin monta kertaa aikaisemminkin, että kohti suoraan alaspäin lähti menemään. Ja siinä sitten niin kuin koitin vähän tankata ja et tietysti pistettyähän tuli, kun söin sipsiäkin ja näin päin pois, niin pistin kyllä sitten aika reippaasti. Mutta kun se tapahtui jo päivällä, niin mietin sitten, että no, et voihan se olla, että ne annokset sitten vielä niin kuin vaikutti, kun en nyt muista, mun tässä oikeastaan katsoakin, että mikä se vaikutusaika tuossa fiaspissa on. Että miten pitkälle se niin kuin vaikuttaa. Niin mä epäilen, että se nyt sitten ne edelliset pistokset vaikutti siihen verensokeriin, että se lähti kohti suoraan alas. Ja se sitten vähän niin kuin lisäsi sitä minun huonoa oloani, henkistä siis, ei ehkä niinkään fyysistä. Ja totesinkin vaan sitten kyllä itse mielessäni, että on tämä taas niinku työmaa, että joo, ei pitäisi valittaa, bla bla bla, sanois nyt joku viisas, että elää aina valita. No, välttämättä en nyt aina ihan valita, mutta siis totean vaan, että monestikin nämä minunkin jutut otetaan, tai siis joku voi ottaa valituksena. Ja toki tietysti itsekin kun miettii näin niin kuin viisaasti jälkeenpäin, niin joo. Kyllähän siinä tietysti pientä valituksen makua on, mutta kyllä mä niin kuin koitan silleen niin kuin vaan todeta näitä asioita, että okei, että nyt lähtee niin kuin sokerit laskuun ja onpa paska fiilis siitä. Että se on tietysti sitten jokaisen
vastuulla, että mitenkä sitten aina ne asiat ottaa. Mutta sanotaanko näin, että ei tämä nyt hirveän helppoa ole. Mutta niinpähän se yleensä on näissä mieliala- ja mielenterveysasioissa, että se voi välillä olla ihan semmoinen tasainenkin päivä ja niin sanotusti hyvä päivä. Tai niin kuin sinun mittapuun mukaan hyvä päivä. Mutta sitten vaan joku ihan pikkunen asia triggeröi sinut, että se menee se fiilis ihan paskaksi ja oot taas niin kuin maasi myynyt ja rahasi juonut ja tyyliin niin kuin voisit vaan hypätä valmiiseen monttuun ottamaan kuolemaa. Että näinpähän tämä menee, että tämä on aikamoista vuoristorataa, mikä nyt tietysti sitten kyllä väsyttää henkisesti. Ja sitten just se, että välillä kiihdyt 0–100 niin kuin nanosekunnissa ja oot niin kuin raivon partaalla. Ja sitten kohta niin kuin tyyliin itket jo. Että kyllähän se raskasta on tämäkin, mutta kyllä ihan odotan mielenkiinnolla ja tietyllä tavalla ihan odotan sitä MT-hoitajan luon menoa, että kyllä tämä niinku tämä homma ei ole niinku taputeltu vielä. Että onneksi minä nyt sanoin, että minä haluan jonkinlaisen hoitosuhteen aloittaa, että ilmeisesti tarkoitus vaan oli, että minä olisin vaan käynyt siellä ehkä sen kerran pari kenties juttelemassa ja hoe henkiin, mutta en mä ihan usko, että tässä nyt niinku selvitään vaan parilla käynnillä, että ihan kyllä sillä tavalla odottavin mielin niin kuin on sinne menossa. Ja niin. Että odottavin mielin on sinne tosiaan menossa ja katsotaan sitten mitä johtopäätöksiä siellä sitten tehdään ja mitä tapahtuu ja että kyllähän sitä niinku toivoisi, että tässä nyt saisi niinku itsensä tasapainoa niin henkisesti kuin fyysisesti, että tässä pystyisi niinku jotenkin tätä elämänsä jatkamaan ja elämään, että se ei menisi taas tämmöiseen jonninjoutavaan veivaamiseen ja vellomiseen ja ihmettelyyn ja näin päin pois. Silmässä. Hirvu kaiherus. Niin mutta katsotaan nyt. Ei voi vielä tietää, mutta toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Näin kanssa on tehtävä. Mutta ei siinä. Nyt on tosiaan lauantai ja tässä nyt jo harkitsen, että lähdenkö jo käymään pyörälenkillä, että jos kävisi pienen lenkin ajamassa, niin jos tämä olo tästä nyt vähän helpottuisi. Mutta ei siinä. Mukavaa lauantaita kaikille ja palataan taas.